Vaarallinen on Kanada tänne hyökkäysalueelle päästessä, se nyt on sanomattakin selvä. Matejčak viivassa omat tanssinsa, siirtää Furlongille viereen ja nyt liikkuu tämä kiekko myöskin sisään. Ei mahda mitään, kiekko painuu ensimmäistä kertaa Kokon selän taakse. Celebrini taitavasti pujottelee sinne Suomen puolustuksen keskustaan. Danielson lähtee hakemaan ja pääsee itse tuohon paluukiekkoon. Nyt aukeaa kyllä liian paljon näitä aivan avoimia paikkoja Kanadalle. 2-3 on tähän erään. Vähän helpolla tullut Danielson uudestaan ja maalin edustalla on sitten Owen Allard, joka survoo Kanadan 2-0 johtoon. Juuri kun pääsin sanomasta, että nyt näitä paikkoja alkaa tulla liikaa, tulee heti toinen perään ja Owen Allard 2-0. Ensinnäkin seisovasta träpistä mentiin läpi verkkokassista ja sitten oma alueen puolustuspelaaminen, niin yllättäen Suomi veti jonkinnäköisen noppavitosen siellä, missä kukaan ei oikein tiennyt kuka merkkaa minkä mielessä. Tämä vaan jatkopelit oli vaan sitä ajan kysymys, koska maalipaikka tulee ja niin. Kärki lähtee virittämään ja virittää Suomen kavennuksen. Sitä vähän huudeltiin täältä selostamosta sitä kavennusmaalia. Ja sitä johtajuutta ja sitä myöskin ylivoimalla nyt saadaan. Suomen 3. ylivoima tässä ottelussa, se tuottaa tulosta ja se on Aleksanteri Kaskimäki, joka tuo kiekon lopulta ohjaa maaliin. Kaunis ylivoima maali. Joo, näin se pitää olla. Käydetään pohjassa, takaisin viivaan. Kokko seuraa katseellaan tähän kiekkoon, ei ole tarvetta puuttua, mutta nyt tulee näitä kiekkoja aivan liian paljon. Todella kummallisia ratkaisuja tämä syöttö, Celebrini pääsee avopaikkaan ja nyt sitten tuomarista tarkastelee siitä läheltä. Kangas, hänen mailansa on vähän sen näköisesti siellä, että saattoi olla, että se siellä Kokon patjan alla on viivan väärällä puolella Suomen kannalta. Kyllä se maali on. No, se on maali. Jäljellä siitä lähtee Rasmus Kumpulaisen laukaus. Se on ihan hyvä kuti, mutta sillä ei nyt sentään Mattis Rusolta yllätetä. Suomi menettää kiekon. Poitras! Hän iskee tämän pelin viimeisen niitin Suomen arkkuun. Matt Poitras ja 4-1 tyhjään Suomen maaliin. Kanadalaisille omaa lääketään Pulkkinen, hyvät liikkeet viivasta, Pulkkinen maalin eteen, ei! Ja jatkotilanteesta Suomi iskee kavennuksen. Näytti jo siltä, että tämäkin tilanne kuivuu kasan, mutta niin vain sieltä saadaan loppujen lopuksi tuo kavennusmaali iskettyä. 4-2 Lassila maalin tekijänä ja onhan tässä nyt toki vielä minuutti jäljellä, isompiakin ihmeitä jääkiekko-nimisessä pelissä on nähty. Kaiken lisäksi näyttäisi, että tästä on tulossa rangaistuksia. Joo, ja tuossa oli hyvää vääntämistä tuolla, tuommoista yksilötason vääntämistä tuolla. Osoitettiin vähän luonnetta. Jere Lassila väänti kulmassa oikein kunnolla kiekottomana ja hän sai palkkioksi ton irtokiekon tohon noin ja aika kylmä viileesti muuten pistää tosta kattoon. Team Finland, number 15, 2 minutes for roughing. Now I talk, okay? Se kiekkoon ja tästä lähtee sitten se ihan viimeinen niitti. Maverick Lamoureux siirtää kiekon Suomen maaliin ja peli on 5-2.